Vamos, babe. Mitad o no. Babe. Babe. No. Pitäisi herätä. Oletko valmis heräämään nyt? Babe. Babe. Babe, et sä voi nukkua täällä. Et voi. En voi. Mitä? Mitä? En lähde mihinkään. Miksi? Siksi kun kiusaat. Jos minä autan sinua, niin lähdetkö? Nyt voitko herätä? Oota, mä oon kokeillut. Oota, mä kokeilen, sanoit sä. Joo. Nytten. Joo, oi, oi, oi. Oi, miten rasittava olet. Oi, oi, oi. Herää! No herää. Mitä sätkit siinä? Mitä? Sä sätkit kuin pieni silakka. Ei. Ei. No voitko nousta? Mä haluan Sä peset nukkumaan. mun naaman. Mä voin tulla yrittää auttaa, mutta tässä saattaa kestää viikko. Oli kello. 9. Onko? On. Tule pesee mun naama. Okei. Okay. Huomenta.